Äärimmäisen loistava tervehdys. Tuli kysymys, että miten reissussa aion hoitaa treenaamisen ja terveellisesti syömisen, niin tässä taustalla itse asiassa näette, miten se treenaaminen hoituu. Meillä on 3. päivä 100 punnerruksen haastetta menossa nyt. Marko tuossa punnertaa niin monta kuin sillä menee. Nyt on joku 40 vissiin menossa ja tekee 2 sarjaa tän. Mutta me hoidetaan treenaaminen ainakin tässä alussa sillä tavalla, että punneretaan joka päivä, tehdään ilmakyykkyjä, mä teen 1 jalan kyykkyjä ja tehdään ainakin se 30 päivän haaste nyt, että 100 punnerusta joka päivä. Miltä se tuntui? Monta meni? Päälleen, olisiko joku 4-5? 4-5. On se saatana, kun Suomessa tekee penkkiä 110 kilolla sarja, mutta omalla painolla näitä punnerruksia. Ei jaksatte. Kyllä se tästä. Mutta nyt täällä hostellihuoneessa tai missä ikinä nyt punnerataakaan, niin nämä punnerrukset tehdään sitten täydellä liikeradalla. Eikä semmosia niin kuin siinä 2019 punnerushaasteessa. Ja te pääsette myös mukaan tonne kauppakierrokselle tänään. Sieltä löytyy todella hienoja vaihtoehtoja, kun vaan pikkusen viittii tutkia ja ottaa selvää. Pidetään 4 sarjalla. Tää Marko tekee 3:lla ja sitten lähdetään kauppaan. Punnerretaan nyt, kun ei ole kämppiksiä täällä. Saatiin 5 uutta kämppistä ihan yhtäkkiä. Eivät ole kyllä hirveästi puhuneet meille, eikä ole puoliakaan vielä nähty, mutta katsotaan. Luulen, että eivät hirvo hyvällä katse, jos me tässä viedään koko lattiatila ja punnerellaan, kun kaikki on paikalla lepotauolla. Pakko sanoa, että siitä punnerushaasteesta on vielä hellänä etuolkapää. Pikkusen tuntuu oikeassa olkapäässä toi punnertaminen, mutta ei ole nyt tässä häiritä. Me tultiin metsästämään 9 jälkeen alennuksessa olevia susheja, mutta nämä menee kaikki käsistä. Täältä löytyy. On ne alennuksessa, kyllä. Tämä on 1,5 hintaa. Mä en kyllä halua noita raakoja kaloja. Joo, en minäkään koske enää sen. Ei koske enää sen pustekalan jälkeen. Tästä se terveellisyys koostuu. Ei Suomessa saa näin tuoretta ruokaa. Kyllä. Puolet on 1,5 hintaa, jotka on 20% alennuksessa. Tää on se juttu täällä. Tommosen Marko vetäs ensimmäisenä iltana, oli kuulemma hyvä. Oli. Täällä on tonnikalaa sisällä. Pitää katsoa vähän, mitä paikalliset ottaa. Nää näyttää niinku... Noi näyttää suomalaiseen silmään hyvältä, mutta kuka on paikallinen ei ota niitä, niin ei mekään oteta. Testataan arvot vähän eri. Kalla kerralla, kun tultiin kauppaan, niin mä katsoin näitä. Kun me Ilarin kanssa syötiin siellä Sri Lankalla pelkkiä kaakaota. Juotiin Sri Lankalla pelkkää kaakaota. Ja mä ajattelin, että tää olisi kaakata, mutta tää oli kahvia. Ja sit mä katsoin täältä nää niinku rasvat on ensimmäinen niinku yleensä Suomessa. Sitten olisi hiilarit tai proteiinit jomminkummin päin. Mut tossa on toi 10.1. Niin se oli hiilihydraattia. Eli tommosen ostin ja virheellisesti piti kysyä hostellin pitäjältä, että mitä toi oli, protskuu vai hiilari. Niin se oli hiilihydraattia.
mission failed. Pitäis etsiä sellainen kaakao täältä jostain. Tää on niinku se varma puoli tää sussi, mutta sit me mietitään tässä Markan kanssa, että onks täällä rahkaa. Perinteistä rahkaa. Otapa tästä nyt vittu selvää, että mitä se on. Tosiaan, ja täältäpä sitten arvat, että onko ne oikeassa järjestyksessä. Voitko katsoa järjestyksestä, että mikä on mitäkin, mutta niin. Ei pysty. Toi kyllä näyttäis vähän tää. Mutta en mene vannomaan. Eli nyt tästä susihyllystä lähtien tää aika hakuammuntaa tää terveellisyys. Marko on tässä viimeiset 3 iltaa näitä vedellyt 4 litran pöniköitä. No siis, joo. Mä oon päättänyt lopettaa absoluuttisesti elämän, mikä ikinä ei salkanukkani tähän. Kuka oikeesti vetää noin paljon viskiä? Sukellus tuntemattomaan. Mä haluaisin löytää jotain riisikakkuja tai jotain. Nuudeleilta täältä kyllä saa paljon. Miljoonaa erilaista ja teetä. Jos tykkää teestä. Ooo! Sri Lankan herkku Milo. En oo kyllä nähnyt täällä niinku kylmäkaapissa tota. Jotain voisi jotain nuudeleita ottaa, mutta ei viittis mitään hirmu. Nyt kuuluu sen verran kova ääneen sinun ihmettelyä, että mitä sä löysit. No tuon taas. Aha, no niin. Milo. Se on jo toinen kerta, kun sä ihmettelet sitä. Mä ihmettelen sitä taas. Pitäisikö ottaa jotain nuudeleita tähän kylkeen? Nyt mennään aika proteiinipainotteisesti. Täällä on kyllä miljoonaa eri makua. Jäti halvin nuudelipaketti. 3,28, eli se tekisi noin 1,23. 3,5 euroa ehkä noin. Tässä on. Sit siellä on se vedenkeitin, niin ei kun vaan kuule. Kai se on. On se joo. On se. Keitetään. Onks tää nyt siis se terveellinen hylly? Marko näyttää tietä. Toimin ryhmämme hengellisenä johtajana. Riisihyllyn löysit. Joo, ja tosta vähän merilevän rullia. Oo, mamma mia. Ja on täällä sitten tää heavy-osastokin. Täällä on ihan kaikkea mitä Suomessakin löytyy. Mut vaan ulkonäöstä pitää päätellä, että mitä se sisältää, koska emme välttämättä ymmärrä kieltä. On täällä vähän erilaisempia mereneläviä kuin Suomessa. Katoppa noita. Siitä vaan suut makiaksi. Ai että. Tää on sit se hyllyväli. Mikä me tullaan todennäköisesti tässä joku päivä korkkaamaan. Otetaan täältä jotain halpoja yksittäisiä karkkipaketteja maistellaan, että mikä on homman nimi. Kaikki tekee aina kyllä sen. Ja itse asiassa tässä ihan nurkilla on samanlainen Megadonki, missä käytiin aikaisemmassa jaksossa. Luultavasti sekatavaran kauppa, missä oli vaikka minkä näköistä tarviketta, ravinteista urheilutarvikkeisiin, niin sellainen liike on myös tässä ihan lähellä. Saadaan siellä ihan mielettömän paljon isommat karkkihyllyt, niin luultavasti mennään sinne etsiä tuhoamaan vähän hiilihydraattia. Se voisi olla ennen South Koreaan siirtymistä. Pikku hiilaritankkaus. Tässä mennään kyllä aina aika miinuksilla, kun kävellään nämä 10 kilometriä päivässä ja syödään vähän miten sattuu ja harvoin. Vaan toimii sillä tavalla, että sä tuot harmaan korin tuohon ostostiskille ja sitten siirtää sun ostokset tänne punaiseen koriin ja sitten saat tulla pakkaan tänne. Mä en kyllä tajaa ottaa tätä pussukkaa nyt. Nyt kun me ostettiin sushi, niin me saatiin erityispussukat. Ja mikä tärkeintä, niin tikut, joita mä en osaa vielä käyttää. Mutta Vielä. Huom vielä. Onneksi tässä on aikaa. Käsittääkseni myös Kiinassa ja Etelä-Koreassa saatetaan syödä tikku. Sponsoroitu mainos. Ja kuitti näytti 1164, eli noin 10 euroa.
Ole kaakalta. Kiitos. Meillä on hosteli tuossa nurkan takana, 50 metriä matkaa. Kyllä. Kaupallinen yhteistyö päättyy tähän. Kauppa on tässä takana. Ostokset on tässä ja hosteli on tuossa. Markon käden osoittamassa suunnassa. Tadaa, ravintolalounas. Markon suosittelemat. Tässä on mun päivällinen ja tässä on Aaron päivällinen. No niin, Marko on tänään mutustellut kaikkia erikoisuuksia. Mä en oo koskenut niin. Katsotaan. Kaakao. Please. Kyllä. Ei enää kahvia. Tätä joka ilta. Mitä se on? Kaakaota. No niin. Mitäs se viimeksi oli kahvia? Kahvia. 50 senttiä maksoi toi puteli. Nyt mennään haarukalla. Okei. Tikuilla. Nyt kun kerran ollaan täällä, tää pitää opetella. On se hieno. Mitä siellä nyt on sisällä? Tää on hauska ateria, kun täällä on kaksi tällaista perunaa. No niin, Aaro, kerro vitsi. Joo, vitsi on siinä, että salaattia mä en uskalla syödä. Ja tää kana on muuten hyvä, mutta tää on aika jänteistä. Ja sitten tässä on tommosia nahkanpaloja, mitkä ei todellakaan kovin hyvin. Tässä on tämmönen. Ei hyvä. Mitä se valittaa? Tuossa nahassa on parhaat ravintoarvot. Se ei ole hyvän makuinen. No. Se kuule, se nahka teki susta miehen. Noin. Mä nyljen nää. Hyvä. Skalperaa. Niin kuin tosi mies. Saa olla vähän nirsa. Ei. Kaikki mausteet kyllä menee näitten skinejen mukana. Äijä syö skinejä aamupalaksi. Se on todellinen viikinki toi Aaro. Hosteli tarjosi meille semmoista vaihtoehtoa, että päästään kahtomaan, kun mitä ne oli 30 vuotta tehnyt sushia ne kukit? Kokit? 40 vuotta tehnyt sushia ne kokit, että me päästäis niinku maksatais joku 500 jeniä ja päästäis niitten niinku pitämään kokkikoulua tekee sushia. Mut nyt me ei onneksi tarvi, kun Aaro näyttää nyt teille, miten sushia tehdään. Mulla ei ole kyllä mitään havaintua, miten tää homma jatkuu tästä, kun tässä on jotain muoveja täällä päällä. Toi pitäis vissiin saada tuo talta, mutta Marko, kerro sinä, että miten? Tästä, otappa toi kätees tosta. Pitääkö sen koskea? Joo, totta, kai sä kosket sen, syötkin sen. Joo. Hyvä, ja isket sen, ei, siihen sille. Silleen, että se pohja tulee tohon. Tää on se kärki. Okei. Sori, tää... Hyvä. Ja nyt käännä tämän tähän päälle. Noni, hyvä. Mites sitten? Aaro, sun piti näyttää nyt, että sitten sun pitää nuolla noita reunoja, että ne kiinnittyy kunnolla se merilevä. Vai kyllä Kiinasta kiinnittyy. Noni, hyvä. Just noin, ja sit toiselta puolta kanssa. Merilevä on paha. Mut terveellistä, sen takia me syödään tätä. Kyllä. Kysyttiin, että mitä terveellistä voi syödä, niin tässä se on. Noni, nyt ääntä kohti ja sanot MP:n sitten. Ihan kuin paperia, hei. Kylmä riisi raakakala ei oo koskaan ollut mun herkkua, eikä oo kyllä nyt. Joo, tää on varmaan ihan hyvä katkaista tähän. Anteeksi kaikille, että oli erittäin huono tee se itse susia esittely, koska Aaro ei selvästikään tykännyt susista, eikä varsinkaan osannut tehdä sitä. Mutta suosittelen kaikille syömään. Se on erittäin hyvä, kunhan ajotaan sitä raakaa mustekalaa siihen. Erittäin hyvä. Aika tulista. Mä astin näitä kaksi, tarjosin Markolle toisen, koska tää iskenyt ja sitä nyt se. Mulla on vielä kanaa tossa ja mä paistoin eilen kananmunia tätä iltaa varten, koska muuten täältä pitäisi vuokrata tonnilla pannu.
ja peset sen, niin saat sen tonnin takaisin. Ei jaksa joka ilta tehdä sitä, niin tein eilen valmiiksi. Niin mä syön tämän jälkeen vielä kananmunia. Superfood, mitä saa joka paikasta vain. Tuosta sushista vielä, niin mä yritän tottua siihen, koska mä en välttele sitä. Tuo oli ehkä 7. kerta, kun syö tuommoista raakaa kalaa ja kylmää riisiä. Sitten kun syö jotain plus 12 kertaa, niin pitäisi alkaa tykkäämään. Niin tästä se lähtee täällä, mä sen opin. Ja tässä on seuraava annos meillä. Kananmunia, semmonen 10 kappaletta. 95% tummaa kaakaota ei todellakaan ole niinku hyvän makuista. Ihan kuin jotain jauhoja se, että se ei ole yhtään mitään sokeria. Vähän lisää kanaa ja vatsan täytteeksi 100% sitruunamehua. Tää on terveellistä. Marko ei voi väittää toisin. Eikä sitä lasketa, vaikka väittäisi. Sinne suklaa Markon ensi fiilikset siitä. Tää on pakko olla ihan liian terveellistä, kun tää on näin paskan makuista. Mut tosi hyvä. Ainoa. Mä menen terveellisenä liian. Miltä se tekstuuri tuntuu suussa? Erittäin kuiva. Pyöreä, ei ihan soikeomainen. Joo, ei tää fitness-elämä vissiin oo ihan mulle, kun ei tämmöset niinku superfoodit tuppua. Sitten lähdetään nukkumaan tän kanssa. Todella hyvää sitruunamehua tiivistetty. Näiden ruokien suhteen mulla on vain yksi juttu, mistä mä pidän huolta tai yritän pitää parhaani mukaan proteiinin saanti, koska sitä ei täällä annoksissa juurikaan ole. Ainakaan ravintoloissa siinä on ehkä 97% hiilareita ja sitten joku rasvainen kananpala siihen päälle. Eli ne riisit ja nuudelit on pääosassa. Sen takia mä nyt illalla yritän panostaa erityisesti tuohon proteiinin saantiin ja tänä iltana se onnistuu erittäin